helvettiä hän tekee? Holy fuck. Oh no, mä otan jo vaan hypätä shiftiin. Fuck you. No! Ei, mulla ei oo ratkaisua siihen. Kill? What? Kannoni. Why is this earth like this? Vittu tää heitti kyllä apinan raivolla ton lippaa helvetti mitä. Ei oo. Älä sano noin. Oh no. Straight up not having good time. Brakka. Okei. Onks toi tankki tossa niinku vaan bugannut? Onks se niinku hajalla oikeesti? Ei se oo tankki. Voi vitun muufi! Se on muuten tankki. Tulee sit hulkki mun suunnasta, eli takaa. Oh, mitä vittu? Oskari kompasta. Ei. Ohi! Ei vittu. Kilpi. Mihin sä löisit? Ai. Väistä. Hyvä. Oskar, sä et tiedäkään miten vitun lähellä sä olit kuolemaan. Ai. Voit sä uimaan? Hei! Vittu! Hei! Ei. Mä oon valinnut hyvää paikkaa! I'm getting gangbanged by two titans. Ah! Ai siellä on mä extractionakin. Oh, sillä on Gatling! Yes! Ei vaan! 34 tuolla klusterilla on. Spicy. Ai se on saatu! Not you. No! Wait, what? 68 kills from something. My turret. Oh, where am I? Wait, what was it in? 68 and then 38. Apparently you married. And now 8. En kuullut tota jostain syystä ollenkaan. En ollut minä! Tää asiasta puhe ollut. Freedom never sleeps! Nyt impact day. Tagging map. East, 300 meters. Oh no! Ei enempää! Ai nyt sunka! Vittu! Tuo kertonut ne kanunalle, että täällä on vihollisia. Ai. Oho! Ai toki on kanua. Oi vittu, ja se on hereillä! Jumalauta. Toinen selvisi, mitä helvettiä. Toinen vaan slaidaa nää DM. Slaidaa vaan! Oi se tehdään, Oskari. Ai! This on helta, ei. Se haamo osoittaa ihan eri suuntaan. Tosta on vaikea kääntää englanniksi välillä. Jep. Suomen kieli on suomen kieli. No kun mun kaveri halusi, että mä käännän sille ton Motomon biisin Kuollut kuolleempi kuolleen. Ja siinä on semmoinen kohta, missä se laulaa. Siinä Kiitos, Oskari. Tälleen brutaalisti päättämään asioita. Ootko kuullut semmoista konseptista? Ei. Oh. Sure, would like to check that out.
Ai mun jalka. Aha. Mitä Väärä helvettiä hän nappi. tekee? Toi oli oikea nappi. Ai. Welcome to the club, buddy. Mitä vittu mä sinkouduin? Se Noniin. auto... Oh, mihin? Mihin sä menit? Mä selvisin. Ai. Requesting orbital strike. Vittu! Sana. Ai, okei. Varomo! Mulla on tää traitor-efekti edelleen! Lasertähtää. Mitä helvettiä? Tää on se laserohjattava, kato. Oot sä ajettu sen takas tähän? En. Tää on se... Mä kokeillaan näin. Mitä?